Kiitos, arvoisa puhemies! Perussuomalaiset ottivat jo viime syksynä esille polttoaineen ja sähkön hinnan kallistumisen ja verojen alentamisen. Ja siitä, erityisesti polttoaineesta, ne tuli lähes naurua, että mitä te nyt oikein höpisette. No, me esitettiin silloin muun muassa jakeluvelvoitteen alentamista, joka liittyy tähän vihreään siirtymään. Kun te aina sanotte, että kaikki johtuu Venäjästä, niin esimerkiksi tämä ei lainkaan johdu Venäjästä. Ja silloin täällä vastattiin sekä tähän verojen laskuun että tämän tyyppisiin ehdotuksiin, että meidän pitää pitää kiinni ehdottomasti meidän ilmastotavoitteista, ja ei se kumminkaan näkyisi tuolla bensapumpuilla se hintakaan. No sitten me tässä hallitus otti tämän asian vakavasti sitten ja otti tämän meidän ehdotuksen osittain, eli puolitti tätä jakeluvelvoitetta tosin määräaikaisena. Ja kyllähän se pumppuhinta laski, kuten me kaikki arvasimme, niin se oli muissakin maissa laskenut. Vielä tuossa tammikuussa, tämän vuoden tammikuussa keskustan elinkeinoministeri vastasi, että jos sähkön hintaa kompensoitaisiin, niin sitten aletaan seuraavaksi kysyä, miten saadaan polttoaineen hintaa alas. Aika ylimielistä ajattelua, jos mietitään, että me toimme kansalaisten ostovoiman esille, niin onhan se nyt ihan kauheata, jos kansalaiset vaatii, että heillä olisi kohtuulliset hinnat. Me olemme täällä kuitenkin ensisijaisesti kansalaisia varten, ei sitä varten, että me voidaan täällä pöntössä puhua tai käydä Euroopan pöydissä tai mitään muuta varten, vaan se pitäisi muistaa. Ja olen huolissani, jos esimerkiksi sosiaalidemokraateilla on ylipäätään sellainen ajatusmaailma, kuten omistajaohjausministeri Tuppuraisella, EU-ministeri Tuppuraisella, että suomalainen ensin ja Suomi ensin ajattelu on hyvin vaarallista ajattelua, kun minun mielestä me ollaan täällä juuri sitä varten. Sitten tässä keskustelussa ei ottanut kyllä niin sanotusti heittomerkeissä erkkikään selvää tästä, että kuka näitä neuvotteluita nyt kesällä johti. Mediassa Helsingin Sanomissa 22.7. Tuppurainen sanoi, että Marin on edistänyt neuvotteluja kulissien takana koko ajan. Sitaatti Helsingin Sanomista: pääministeri Sanna Marinin rooli on mahdollisesti ollut tässä hyvinkin ratkaiseva, ja hän on pitänyt viime metreille yhteyksiä. No sitten täällä tänään Marin ilmoitti, että hän on lähinnä antanut tukea Tuppuraiselle. Aha. Oliko se siis se tekstiviesti joku, että Tuppurainen jees, että luottakaa häneen, vai mitä se oli? Ja täällä tänään vieläkään ei tullut sitten toisaalta juuri vastausta niitä tekstiviestien sisällöstä. Meidän eduskuntaryhmän puheenjohtaja Tavio on joutunut pyytämään niitä tietopyynnöllä, niin ei ole vieläkään saapunut. Että jos se nyt lukee tosiaan vain, että Tuppurainen on jees, niin eikö se nyt olisi voinut täällä tänään kertoa? Eli se taitaa olla, jos saisin arvata näin, että Marin Tuppurainen meni niin kuin vähän Marinin selän taakse sitten, kun hän tuli sieltä. Mutta sitten kun Marin huomasi, että tämä on menossa hänen niskaansa, niin sitä alkaa selittely, että eihän nyt oikeastaan ole tähän hirveästi osallistunutkaan. Tuossa SDPn ryhmäpuheenjohtaja se vissiin lipsautti, kun hän sanoi Tuppuraisen johdolla, mutta sitten hän äkkiä korjasi, että Fortumin. Mutta ei me saatu siihen tänään minkäänlaista vastausta, ja se oli yksi meidän välikysymyksen kysymyksistä, että miten tämä on oikeastaan mennyt. Ja sitten mä ihmettelen, kun täällä esimerkiksi ministeri Tuppurainen puhui siitä, että ei täällä nyt pitäisi syytellä eikä muistella ketään, ja pitäisi vaan nyt pohdiskella kaikkea mukavaa. Täytyy muistaa, että oppositio, perussuomalaiset, johon välikysymykseen KD yhtyi, kokoomus ei muuten yhtynyt, niin käytti järeintä asettaan, eli teki välikysymyksen epäluottamuksesta. Eikö silloin juuri kysytä sitä, että kuka on vastuussa, mitä hallitus on tehnyt, minkälaisia toimia? Ei me pyydetty mitään yleistä keskustelukerhoa, että mitä kellekin kuuluu, vaan ihan, että kunnon vastaukset näihin kysymyksiin. Täällä on useita vastauksia, joita jäi täysin vastaamatta. Ja sitten täällä on esitetty, että perussuomalaisille ei ole mitään esityksiä. Aha, no just kerroin, mitä me ollaan esitetty jo viime syksystä lähtien. Meidän puheenjohtaja on tuonut erittäin paljon erilaisia esityksiä päästökauppaan liittyen, sähkömarkkinajärjestelmään liittyen, sähköverojen alentamiseen nollaan. Siis vaikka kuinka paljon erilaisia esityksiä, mutta kun on jotenkin sellainen tunnelma, että te ette lue niitä. Välikysymyksessä on ehdotettu jopa sähkönyrkkiä. Et mä ihmettelen, että miksi te ette lue näitä meidän esityksiä. Ja kyllä ehdottomasti yhdyn
Purran epäluottamuslauseeseen. Ei me saatu mitään vastauksia kunnolla näihin. Ja kuka kantaa vastuun? Ei kukaan tunnu kantavan. Kyllä se on hallitus, jonka pitäisi vastuu kantaa. Näin. Ja edustaja Kemppi,